Olipas siinä liukasta jo. Lähti vähän väärään suuntaan. No. Ääni täällä on täältä. Tähän on eturengas. Lipone. Tää niin liukkaalta tuntuu, että tarvitsis on ne nastarenkaat tässä hommassa. Paljon liukkaampi kuin tiistä. Ei niinku mitään. Lyö vaan tyhjä. Oho, joo, se ei tiedä yhtään mitään. Ei. Enemmän vie ilmaa pois. Melkein kerkeis jarru. Ei yhtään pidä. Joo. Pääseeköhän tästä yksi? Täältä puolta on ihan jäätä. Jos täältä puolta toisin varmaan puska heilahtais heti. Oi hitto, se on jäätä. Tuommoista on siellä alla, niin tässä mitään pidä. Joo.
takaisin ylös ja uudestaan. Mitä he siitä? Puu tuli vasta. Ei oo pito. Ei mennä nyt loppuun asti tänne. Mennään rauhassa. Kyllä jäätä vaan on tääkin. Ei mahda mitään. Kyllä vaan. Tämän pitääkin. Hyvä ne astarenkaat varmaan on siellä näissä paikoissa. Tänne on vähän jäät. Ei näissä pääse niinku ylöskään kun. Tiistaina meni kyllä paljon paremmin. En tiedä, oliko sitten niin paljon helpompi aika, kun mentiin pimeäksi valoimmaksi. Nyt ei vaan ole pitoa kyllä yhtään. On vaikeeta. Vaikeeta hommaa. Pääseekö tosta edes ylös? En tiedä. Yes. Juuri. Joo, joo. Mennään ihan rauhassa. Sinne menee toi, mikä on ihan jäissä toi loppupää. Niin kuin tuollakin ihan jäässä. Kysymys onkin, että kumpaanko pyörää hommais noin nastarenkaat.
tos kohtaa hakee joka kerta siihen maaliin, että tulee tää kiven päälle, toi rengas. Tonne ei mene. Tällä kertaa se oli aika jää sitten, kun se ei näitä jyrkkää. Ei viitti mennä koko aikaa poikittain. Tässä miettinyt monta kertaa, että tuo tostakin juuresta vetää vähän poikittain. Poikittain tulee tähän. Varsinkin tonne. Tolle puolelle. Se on varmaan vanhoja naulasia puita. Etureikas hakkaa. Liian liukasta. Vauhti. Tyssääntyy. Niin just. Ei yhtään vittu. Tiedän, että ei tule mitään. Tää tuli vähän luempaa tähän. Se on viidästä.